Niin, no hain innoassariksi, koska mulla on yhteiskuntatieteellinen koulutus yliopistolta. Ja en tiennyt oikeastaan perusasioita enempää kaupallisen alaan tai tällaisista digijutuista ja mitä siinä mainoksessa oli. Alun alkaen niin ajattelin, että olisi hyvä siitäkin tietää ja saa niin kuin erilaista näkökulmaa siihen, miten me hahmotaan yhteiskuntaa ja juttuja. Ja sitten kiinnosti kyllä oikeasti sit myös tämä innovointi ja tämä just digitaalinen markkinointi tai jotain. Tämä niinku kiinnosti mua, koska olen huomannut, että sitä niinku monessa paikkaa kyllä varmasti tarvitaan, että tuollaista ajattelutavasta on hyötyä. Ja kaikki mobiilipalvelut sun muut on aika näppärä semmoinen juttu. Sitten ajattelin, että lähden tähän.